Mä en yksinkertaisesti voi ymmärtää, miksi ihmiset haluaa just meidät tänne. Tää on niin epäreiluu. Miksi just meidät haluu? Mä koitan mennä häätämään ne pois. Mut sun pitää varoo. Ne tulee ja vie sut. Mä tuun mukaan. Ei älä tuu. Mä pärjään kyllä yksinkin. Ainakin mä yritän. Kamala kuilu pitää niinku ainoa ylittää. Miten ne pääsee sen yli? Joo. No ja tuolla. Mun on pakko mennä vähän edes taaksepäin. Mä piiloudun tänne kuilulle. Tässä on ehkä parempi paikka. Mä lymyän täällä. Näinkö mä oikein vai näinkö mä tuolla villihevosen? Musta näet ihan oikein. Mä täällä menen nappaa sen kiinni. Hyvä idea. Tänne lumeen vaan uppoaa. Se on käynyt tässä asti. Ihan tosi. Noi menee ihan väärään suuntaan. Ei tuolla on villihevosia. Josko se mennä sanoa niille jotain? Ettei ne nyt ihan suottamassa sinne etsiä villihevosia. Minkö? Sielläkin saattaa olla vaikka joku toinen laama. Tai toi on sellainen, että me ollaan metsässä. Toi Mustangi. Johtaja Mustangi. Mä oon aina halunnut sen tänne. Mulle. Pitäisikö mun mennä sen avuksi? Se ei välttämättä... Pärjää yksin. Saanko mennä sen avuksi? Mene ihmeessä. Mun täytyy kyllä vartilla laumaa. Mä voin tehdä senkin, jos sä haluat mennä itse. Tuolla joku ihminen lähestyy sitä. Mä menen. On varovainen kuilussa. Kyllä. En pääse sieltä ylös enää. Kaviosta. Tarvitko sä apua? Mene pois. Mä lyön ton ihmisen kyllä laudalta yksin. Et varmana pysty lyömään sitä laudalta yksin. Sä oot tamma. Oreja ne pelkää. Ne haluu ton meidän johtaja Mustangin, ne haluu Vilin. Tiedän, että ne haluaa sen. Se ihminen lähestyy. Etkö sä tehdä mitään? Ei mun tarvitse, se kaatuu itsekseen. Hoidetaan se lumeen. Mä lähden kyllä pois. Säkin tulet nyt mukaan. Paremmin sun on mennä ehkä ottamaan. Ei mut ne halua, mä en oikein voi. Sitä vitun idiootti. Kyllä se olisi pitänyt saada kiinni. Se on ihan helppo. No aina takaisin. Hui! Ne yritti vaan kaapata, mutta sit se ihminen jotenkin upposi sinne lumeen ja sittenkö väistyisi ihan vähän. Mä oon hävitellut ennen. Nykyään on kyllä siirtynyt johonkin ihan muuhun. Vai mitähän täällä oikein suunnittelette? Täällä on hirveästi paljon luntakin. Suunnitellaan etsivämme ruokaa, oot sä tajunnut? Ei ole hirveästi ruokaa enää jäljellä siellä varastossakaan. Mikä kerättiin syksyllä. Se on kyllä ihan täällä oli ihan älyttömän kylmää vaikka mitä. On meillä sen talvikarva. Tosin kuin ihmisten hevoset, ne klippaa ne. Ajaa niiltä karvat pois. Mä kuulin sitä. Mä kuulin, että sanotaan klippaamiseksi, kun jätää karvat pois hevoselta. Ihan tosi. Yäks, se on ihan hirveetä. Silloin kun mä olin vielä ratsuhevonen, multakin klipattiin kerran karvat pois. Piti aina pitää takkia. Se loimeksi se sanottiin sitä päällä. Ihan kuin olisi ihminen ollut, kun on vaatteet päällä. Sitten oli ihan äärettömän kylmä aina. Piti aina turvata siihen vaatteeseen. Se oli ihan hirveetä.
Mä uskon, mä en ikinä vois pukeutua sellaiseen. Niin just, kun katsoin myös tehosin, niin on melkein kaikilla aina loimet täällä. Siis ihan sika säälittävää noloa. Miettikää, ne ruunas mut. Mä olin ori, nyt mä oon ruuna. Anteeksi paljon, mutta mua naurattaa. Älä naura mulle. Se ei oo mun ongelma, mut ruunattiin. No kiva hei. Kiva Kruusa, sä suututit sen. Mitä me nyt tehdään? Meidän on pakko etsiä jostain ruokaa. No sitten kyllä täältä löytyy. Ottiin alas ylös, taivaalle, sivulle, maahan, vaikka mihin, mutta ei sieltä löytynyt ruokaa. Se on kyllä ihan totta. Mä tiedän missä on ruokaa. Kerro ihmeessä missä. Ihmisillä. No me mennään miltä ihmisiltä ruokaa anelemaan. Me ei olla mitään ratsupolleja. Meetkin vielä ruunattais ja pöllittäis ja vaikka mitä meillä olisi takit päällä. Jäk! Täällä itse kukin on ollut ratsuhevonen. Onhan se kiva kun pääsee lämpimään talliin. Mitä sä tuunaat? Nyt ei oo aika leikkiä. On siis kiva kun pääsee lämpimään talliin, mutta muuten se on niinku ihan ei missään nimessä. Mä luulen, että tehtiin ruokaa. Ei sun tarvii. Mutta jos mä haluun, niin sitten saan kyllä tulla etsiä ruokaa. Tuolla alhaalla oli, mutta ei sille kyllä millään pääse, ellei tästä nyt jotenkin pääse vuodarinnettä pitkin. Tuutte sen mukaan. Tästä se kuolen nälkään siellä. Ai, sinne pääse. Kokeiltu jo on niin. Älä sinä enää yhtä yritä, kun ei sinne kukaan muukaan päässyt. Niinpä. Meidän on pakko todeta jotenkin ihmisten ravintoihin. Meidän on pakko näyttää, että me ollaan nälässä. Ei ne kuolleilla ketään meistä halua. Meidän on pakko näyttää, että me tarvitaan ruokaa. Ne tuo meille ruokaa ja lihottaa meitä. Sitten me vähetään meidän laman paikkaa, kun me löytää kevättumaan löytää paljon paremmin ruokaa. Eikö taas hyvä ehdotus? Yllättävän hyvä Tamman suusta kuultuna. Hei, älä mollaa Tammoa. Me ollaan kuule paljon viisaampi kuin te tyhmät orit. Anteeksi vaan, mä en oo tyhmä ori. Mitä ihmettä? Katsokaa tonne. Me ei ole enää paha näyttää mitään. Kaikki on lähes pois.